main channel in YouTube. Oi saatana meni läheltä, vittu näittekö? Fucking hell! Mä nostan nyt vittu edes vauhtia saatana. Mikä on toi kännissä, hei! Soittakaa poliisit siellä. Lehmäjoelle päin, ei ollut vielä mitään, siihen jäi vielä ton verran väliä. Kerran meni niin, että tuppiin osui vittu. Soittakaa lehmät poliisit. Ui, melkein meni amppari suuhun. Mitä vittua? Siis siihen tuli auto vastaan joo, mutta nostaa sitä vitun kaasua. Sitten kun nostat vauhtia, niin... Vittu siis... Meni rekalla top 2. Se ei oo lähellä. Top 1 vaatii se, että jos mennään sen ylittää, niin pitää jäädä alle ja pahasti. Mutta mä kato. Sen mä ymmärrän, että ei voi kaistaa vaikka autoja vastaan. Sit sä nostat sitä vitun kaasua. YouTube! Saatana meni läheltä, vittu näittekö?